Ensimmäinen sivu. Miksi Uudessa testamentissa ei ole jumalallista luentoa? Koska siitä tulee sellaista filosofiaa, jota ihmiset ei jaksa kuunnella. Siksi Pyhä Henki puhuu ihmisten kautta, tai kun ihmiset kirjoittivat kirjeitä toiselle, niin Pyhä Henki antoi ihmiselle ajatuksia, mistä kirjoittaa, kuinka kirjoittaa, ja ihmisellä oli halu selvittää joku asia kirjeellä. Paavali toimi siten, että kun hän oli saanut uuden seurakunnan perustettua, niin hän lähti sieltä jo melkein saman tien pois. Hän ei jäänyt sinne asumaan, elämään, olemaan. Ja sitten hän meni kohti seuraavaa kaupunkia. Hän ei halunnut tehdä seurakunnasta itselleen patsasta tai muistomerkkiä tai jotain muuta vastaavaa. Hän jätti seurakunnan toiminnan ja hallinnon paikallisille ihmisille. Se oli seurakunta heidän kotikaupungissa, se oli seurakunta näille ihmisille, se on näiden ihmisten rakentama juuri näille heidän omille sukulaisille naapureille. Kun hän myöhemmin kuuli jonkun oman perustamansa seurakunnan ongelmasta, hän joko kävi siellä seurakunnassa uudestaan tai lähetti sinne jonkun työtovereistaan, esimerkiksi Tiituksen tai Timoteuksen, tai hän sitten kirjoitti seurakuntaan kirjeen. Näitä kirjeitä meille on säilynyt useampia. En muistanut monta, mutta useita. Ja varmaan hän on kirjoittanut vieläkin enemmän, mutta ne ovat hävinneet. Kirje on persoonallinen. Kirje tuo persoonallisen sanoman. Kirjeen kautta voidaan välittää myös tunteita sekä henkilökohtaisuuksia. Tollasia. Toinen sivu. Uusi testamentti olisi filosofia ilman persoonallisia piirteitä. Niin kuin sanon, me olemme Kristuksen ruumis maan päällä ja Pyhä Henki toimii kauttamme, koska hän toimii uudesti syntyneiden kautta. Myös sanoma, kirjoitukset, muut tulevat ihmisten kautta kirjoitetuksi. Paavali saneli kirjeensä ja kirjuri kirjoitti ne papyryskäärölle. Se voi selittää sen, kun luemme kirjeitä, niin tuntuu siltä, että esimerkiksi Paavali tai Johannes, Pietari, Juudas, Jeesuksen veli, puhuisi meille. Ja todellisuudessa meille puhuu silloin Pyhä Henki, kun hän haluaa opettaa meitä. Näin sanoo Raamattu jossain kohtaa. Pyhä Henki opettaa meitä. Näitä kirjeitä kannattaa lukea myös ääneen, sillä niin kuin Paavalin ajan seurakunnassa, jotta kuulee sen puheen. Ensiksi Paavalin puheen ja sitten sen Pyhän Hengen puheen sen takana. Kirjoitettu kirje kuulostaa erilaiselta kuin saneltu kirje. Kirje pitäisi lukea siis kokonaisuudessaan läpi. Muistakaa, että kirjeessä oleva luku ja jaejako on tehty vasta 1000-luvulla kirjeen ilmestymisen jälkeen. Siis sen on joku piispa kirjoittanut. Siis luku ja jaejaon on tehnyt joku piispa siinä aikana, kun häntä on kuljetettu Saksasta Ranskaan tai jonnekin. Se on siis jälkikäteen tehty. Joskus luku- ja jaot ovat onnistuneet, jossain kohtiin ne ovat täysin pielessä. Tärkeitä sanoja tai sanontoja, lauseita on siirtynyt seuraavaan lukuun tai seuraavaan jakeeseen. Ja sitten kun me tutkimme asiaa, me lopetetaan liian aikaisin. Me lopetamme niin kuin kirjeen kappaleen kesken. Suosittelen oheislukemistoksi Raamattua, jossa ei ole luku- eikä jaejakoja. Kolmas sivu. Kun luet mitä tahansa Uuden testamentin kirjettä, pidä mielessä, että kenelle se on kirjoitettu, miksi se on kirjoitettu ja mikä sen ajan kulttuuri oli.
Galatia, nykyinen alue Turkissa, joidenkin mielestä on lähempänä Mustaa mertaa, joidenkin mielestä se on lähempänä Antiokiaa, pitää sisällään kaupungit Lystra, Derbe, Antiokia, siis toinen Antiokia, ja Paavali on käynyt näissä kaupungeissa ensimmäisen lähetysmatkan aikana. Syy kirjan kirjoittamiseen. Paavali oli kuullut huonoja uutisia näistä seurakunnista, ja minkälaisia. Galatian seurakuntiin, joita oli siis useita, tuli toisia opettajia, ja he väittivät, että heillä itsellään olisi parempaa opetusta kuin mitä Paavalilla oli, ja sen lisäksi, kaiken lisäksi he hyökkäsivät Paavalin persoonaa kohtaan. Aluksi huomio keskittyy, tarvitsevatko pakanasta kääntyneet kristityt, pakanuudesta kääntyneet Jeesuksen vastaanottaneet kristityt juutalaisen lain mukaisen ympärileikkauksen. Tämä kysymys on kaikkea muuta kuin pieni viaton kysymys monien muiden joukossa. Tilanne on sama kuin jos polttopuiden joukkoon laitettaisiin yksi pötkö dynamiittia ajatellen, että talo lämpenee dynamiitin avulla, uuni lämpenee dynamiitin avulla vähän paremmin. Mutta siinä käy niin, että kun se dynamiitti lähtee, niin lähtee talokin, eikä sitä enää ole. Ympärileikkaus ei ollut siis vain yksi pieni operaatio miehille, vaan se oli sitoutumista juutalaisuuteen ja lain noudattamiseen. Juutalaisuudessa ei ollut vain 10 käskyä, siellä oli 613 erilaista lakia. Oli monia lakia, joiden rikkomisesta seurasi kuolemanrangaistus. Lakia pidetään kokonaisuutena. Jos rikot pienimmänkin lain, niin silloin olet rikkonut lain. Vaan Jeesus pystyy pitämään lain kokonaan koko elämän. Hän oli siis syntynyt ihmisestä, hän on Jumala samaan aikaan. Hän pystyy pitämään sen lain, koska hänellä oli sellainen luonto. Hän oli syytön, ja koska hänen piti kuollessa olla syytön, niin koska hän piti koko lain, hän oli myös kuollessaan täysin syytön yhtään mihinkään. Ja sen takia vain tällainen uhri oli kelpaava Jumalalle, jotta Jumala pystyisi antaa synnit anteeksi. Hän siis täytti lain. Tästä syystä hänen vapaaehtoinen uhri ja rangaistuksen kärsiminen oli riittävä ehto pelastuksen tuominen kaikille muille ihmisille. Juutalaisuuden ydin oli kelvata Jumalalle tekoja tehden. Se on pelastautumista, pelastuksen ansaitsemista omin voimin, omin teon, tuo tie vie pettymykseen. Ensinnäkin se ei ole kenellekään mahdollista, toiseksi se kasvattaa oman vanhurskautta ja ylpeyttä. Ja ne taas tulevat erottamaan meidät Jumalasta. Jumala vihaa itse vanhurskautusta.